haista vittu. No mitä helvettiä? Aina helvettiä. No ei jaksa kattoo sun. Vitu muuta. Vittujen vittu. Me vittujen kevään. Säkin kotiin. Me vittana. Vittujen vittu. Me vittu. Oi saatana. Mä kyllä yks kyrvän syy. Me säkin kotiin. No ei jaksa kattoo sun. Haista vittu. Aina helvettiä. Perkele. Me vittu. Mä kyllä yks kyrvän syy. Haista vittu. Mä kyllä yks kyrvän syy. Perkele. Perkele. Mene säkin kotiin. Haista vittu. Mene säkin kotiin. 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 Vittujen kevää. Painu vittujen vittu. Painu helvetti. Vittujen kevää. Vitu muu. Painu helvetti. Vittu muu. Mä kyllä yks kyrvän syy. Haista vittu. Perkele. Haista vittu. Haista vittu. Mene säkin kotiin. Oi saatana. Haista vittu. Mene vittu. Oi vittujen kevää. Vitu muu. Vittujen kevää. Painu helvetti. Vitu mulu. Vitu mulu. Vitu mulu. Vittujen kevää. Me vittu. Oi saatana. Vitu torkka. Painu vittu saa. No ei jaksa katto. No ei jaksa katto sun. Mä kyllä yks kyrvän syy. Mä kyllä yks kyrvän syy. Vittujen kevää. Mä kyllä yks kyrvän syy. Oi saatana. Jumalauta. Jumalauta. No ei jaksa katto sun. Me vittu. Vitu torkka. Me vittu. Vittu muu. Vittujen kevälle. Painu helvetti. Painu helvetti. Vittu torkka. Ah, no ehto möllykkä tää sinullekin. Ai, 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 ai. Mm-hmm.